me ollaan tänään täällä lumisessa metsässä. Halusin näyttää teille, miten ihanalta tää luminen metsä näyttää. Just nyt varsinkin, kun viime viikonloppuna toi lumimyrsky Valtteri oli täällä Etelä-Suomessa. Sydney vetää mua ihan hirveästi, se on kauhean kiire aina. Sydney, oh my goodness. Oh. Tuolla se vetää. Joo, niin se on vähän vaikea nyt vlogata, mut joo. Mä halusin näyttää, että miten ihanan pehmeä tää lumi on. Tässä voi niinku istua ja makaa ja se on niinku sänky, kun se on niin pehmeä. Sydneyn mielestä ei oo niin kiva, kun mä tässä istun ja se haluu juosta. Hei, Sydney, odotetaan vähän aikaa. Odotetaan vähän aikaa. Joo, joo. Joo. Mä halusin tulla tänne metsään. Oh my goodness. Sydney! Hermot on ihan kireellä. Se ei ymmärrä, miksi mä tässä haluun istua lumessa, eikä juoksennella. Mut joo, kun mä halusin näyttää, miltä tää luminen metsä näyttää, kun mun mielestä just nyt varsinkin se näyttää ihan kauheen hienolta. Jos mä käännän tän kameran. Wow. Sinne meni. Hei, tule tänne. Wow. Joo, jos te näette niin kuin kaikkien näiden puitten päällä on niin kuin vähän lunta, koska se ei ole ollut liian tuulista, että se ei ole niin kuin tuulen mukana mennyt pois. Niin kato, niin kuin tossa oksan päällä on niin kuin pari senttiä, no enemmän kuin pari senttiä lunta. Mut joo, ton lumimyrsky Valtterin kanssa tää kaikki lumi tuli. Et se oli ihan hirveä jäistä ennen sitä. Mut sitten sen lumimyrskyn jälkeen... Ai, Sydney! Oh, goodness! She's like a snowplow, my gosh! Ei ihan just nyt, kun se on vähän liian puuterista nyt. Mut pari päivää sitten, kun oli melkein plussaa, niin oli semmoset ideaaliset säät tehdä kaikki nämä lumiukot ja lumilinnat. Anteeksi. Mun ajatukset ei nyt kulje niin hyvin, koska Sydney vetää niin paljon. Tosi kaunis. Eiks niin, Sydney? Sydney, tänne, tule! Tule! Tule tänne! Sydney, tänne! Tänne! Oi, tänne! Melkein! Oi. Melkein jakso tulla. Se niinku cat. Mennään nyt! No, mä tästä jatkan matkaa, mutta halusin vaan nopeasti näyttää teille vähän tätä metsää. Niin joo, nähdään sitten taas ensi videossa. Moikka!